Sen tiedän, mitä tarvitaan, et onni suosi prinsessa. Hättinen, oletpa sinä, olet kasvanut. Kuka olette? Oh, kulta pieni, olen hyvä haltijattaresi. Hyvä haltijattaresi? Ole huoleti. Minä tulin muuttamaan kaiken hyväksi. Mä? Kun? Vain. Heilalta sauvallain, ei huolia sulla lain. Sillä ilmestymään näin sulle saan mä prinssin komean varakkaan. Pien hiiret asusi ompelee ja kristallikenkäs häikäisee. Huolesi haitu sä muutut niin kun luotat vain tavara avustajiin ja ohjeisiin. Sut muotoileviin. Pian oot kaunis, epäile en. Sä pitkä prinssin haaveen. Hän seinään nimesi kirjoittaa. Näin ikuisen onnen Fiodala saa. Sä vaunun upean tyylikään. Uskin herkku könsikään. Kauneusvirheet me poistamme. Kapean kuuman loikimme ja päätukeen. Silvisoksaste. Liiat pois napsaisen ja prinssin saatta katukkaisen. Naaman uudeks korjailen. Saa prinssin näppärät poisen. Aivan ei, kurun hei, sinä ja hän sinä jäi. Hei, kiitos kovasti, hyvä haltijatar, mutta en minä tarvitse tätä. Fiona!